Ei mitsään meissä ole pelejä nyt räätämistä, sanu kokassa on tyvät kävä jätkää. Ei ole koskejan tuujuka heivanu tois, tulkintansa pois. Se on mettämien työnteko räätämistä, ne on liias voimin kaadettu ja karsittu. Ne on hartiolla siirretty ja piinottu, se on nälkä ja kylmä, mutta korpi on koti, joka jätkänsä ruokki ja lämmin. Siellä on nälkäviulaula ja justeri hankas sanu kuuristan kanssänän jätkää. Siellä on nälkäviulaula ja justeri hankas sanu kuuristan kanssänän jätkää. Se on metämien työnteko raatamista, ne on liias voimin kaadettu ja karsittu. Ne on hartiolla siirretty ja piinottu, se on nälkä ja kylmä, mutta korpi on koti, joka jätkänsä ruokki